kun varmasti olet elämäsi aikana paljonkin psalmeja lukenut, niin varmasti olet kiinnittänyt huomiota siihen, että monet psalmeista on tämmöisiä samalla niin kuin Jumalan puoleen kääntyneen ihmisen niin kuin rukouksia ja anomuksia, mutta samalla myöskin kiitosta siitä, että Jumala on. Että on Jumala, joka puoleen saa kääntyä. Ja psalmeissa on paljon kiitossalmeja. Jumalan korkeimman ylistystä. Ja tietysti se on Jumalan kansan tehtävä ylistää ja kiittää häntä, joka on elävänä, todellisena meidän elämässämme mukana ja meitä auttaa ja armahtaa. Ja ajattelen, että tämän kolmen päivän luentojen ja yhdessäolon päätteeksi on hyvä päättää tämä luentosarja tähän yhteen kiitossalmiin, joka on psalmi 95. Ja voidaan se tässä yhdessä kiitosrukouksena rukoilla ja lukea. Nyt iloiten laulakaa Herralle, kohottakaa hänelle riemuhuuto. Hän on meidän turvakalliomme. Tulkaa hänen kasvojensa eteen ja kiittäkää. Virittäkää hänelle riemuvirsi. Herra on suuri Jumala ja kaikkien jumalien ylinvaltias. Hänen kädessään on maa ja sen laaksot ja sen syvyydet. Hänen ovat vuorten korkeimmatkin huiput. Hänen on meri, hän on sen luonut, hänen on maa, hänen kätensä sen teki. Tulkaa, kumartakaa maahan, polvistukaamme Herran luojamme eteen. Hän on meidän Jumalamme ja me olemme hänen laitumensa lampaat, joita hänen kätensä kaitsee. Kuulkaa tänä päivänä, mitä hän sanoo. Älkää paaduttako sydäntänne, kuten kerran, kun isänne koettelivat minua autiomaassa, Meriban ja Massan luona. He saivat nähdä, mitä minä voin tehdä. 40 vuotta minä hyljeksin heitä, sillä näin heidän kulkevan harhaan, kun he eivät ymmärtäneet minun teitäni. Silloin minä vihassani vannoin, he eivät pääse lepopaikkaan, jonka olen heille luvannut. Tämä on sillä tavalla mielenkiintoinen kiitospsalmi, että tässä samalla on ikään kuin Jumalan opetusta. Niin kuin aluksi perjantaina sanoin, että psalmit on jaettu kuuteen eri ryhmään ja yksi osa siinä on niin kuin näitä opetuspsalmeja. Ja tässä Jumala ikään kuin myöskin sisällyttää tähän kiitospsalmiin myöskin näitä opetuksia, mitä hän on oman kansansa kautta sitten Jumalan kansalle antanut. Jumalan seurakunnan tehtävä maailmassa on korottaa Jumalan nimeä. Ja yksi osa sitä on se, että me ylistämme Jumalaa, laulamme, kohotamme hänelle riemuhuudon. Minkä tähden? Siksi, että hän on meidän turvakalliomme. Turvakalliohan kuvastaa sitä, että tapahtuu elämässä mitä tahansa, niin on paikka, joka ei horju. Ja oli sitten minkälaisia maanjäristyksiä kenenkin elämässä, että jos me seisomme Kristuskalliolla, niin mikään ei voi meitä lopullisesti suistaa siltä kalliolta, koska se kallio pysyy. Ja pelkästään se on seurakunnan ylistyksen arvoinen asia, että on olemassa tällainen turvakallio, joka on meidän ulkopuolella oleva asia. Me ei tarvitse etsiä turvaa omasta sisimmästä, omasta elämäntarinastamme tai titteleistä tai niistä turvaverkoista, joita luonnollisesti ihmiset omaan elämänsä rakentaa.
Toki ne on arvokkaita ja tärkeitä ja tarpeellisia, mutta viime kädessä se, mikä on seurakunnan ylistyksen aihe numero yksi, on se, että on olemassa turvakallio, Kristus, joka ei hori, jolle Jumala meidät armossansa nostaa. Tulkaa hänen kasvojensa eteen ja kiittäkää, virittäkää hänelle riemuvirsi. Minkä tähden? Siksi, että Herra on suuri Jumala, kaikkien jumalien ylivaltias. Ei ole hänen vertaistaan. Ja se on mielenkiintoista lukea Raamattu, että kuinka monta kertaa siellä tulee tämä ajatus, että Jumala ei ole verrattavissa mihinkään muuhun. Hän on enemmän kuin kaikki maailman jumalat yhteensä ja niiden yläpuolella. Hän on Herrain Herra ja kuningasten kuningas. Et Jumala on jotain vallan muuta kuin mitä me niin kuin mielikuvissamme ja ajatuksissamme haluaisimme Jumalan määritellä. Jumala määrittelee itse itsensä. Hän sanoo, että hän on suuri Jumala, kaikkien jumalien ylinvaltias. Niin se on totta. Ja se on jotain sellaista, joka myöskin ikään kuin kumpuaa sitten siitä kiitokseksi Jumalan kansan keskuudessa. Sitten psalminkirjoittaja niin kuin tuo sellaisen ulottuvuuden, joka ajattelin, että meidän pitäisi useimmin pitää esillä. Nimittäin kun kaikissa maailman uskonnoissa on joku maailman syntyteoria, niin on sintolaisuudessa ja kaikissa uskonnoissa. Miten elämä on saanut alkuunsa? Ja se on asia, joka selvästi ihmistä askarruttaa kaikissa kulttuureissa. Mistä me on tultu? Mitä elämä on? Mikä on elämän tarkoitus? Mitä kuoleman jälkeen? Tämmöisiin isoihin kysymyksiin ihminen etsii vastausta, mutta kaikissa kysytään sitä kysymystä, että mistä elämä on tullut? Miten maailma on saanut syntyä? Ja nyt psalmin kirjoittaja, kiitos psalmissa, tuoten esiin, että on olemassa se todellisuus, joka on lähtöisin Jumalasta. Näkyvä maailma on syntynyt Jumalan tahdosta. Elämä on syntynyt Jumalan tahdosta. Sinä olet syntynyt Jumalan tahdosta. Ja että hänen kädessään on maa, laaksot ja syvyydet. Hänen on vuorten korkeimmat huiput. Hänen on meri. Hän on sen luonut. Hänen on maa. Hänen kätensä sen teki. Kun hebrealaiskirjeessä siinä 11. luvussa, joka on tämmöinen uskon luku, jossa on peilattu vanhan testamentin ihmisten uskoa ja miten se heidän elämässään ilmeni, niin se luku alkaa kuitenkin siitä että uskon näköala maailman luomiseen, kun kolmas jae, tähän alkaa tällä tutulla tavalla, varmaan muistatte, että usko on sen todellisuutta, mitä toivotaan, sen näkemistä, mitä ei nähdä. Uskoon perustuu se todistus, jonka Jumala on isistä antanut. No sitten ensimmäinen asia, johonka hebrealaiskirjeen kirjoittaja palaa, on se, että uskon avulla me ymmärrämme, että maailmat on luotu Jumalan sanalla. Näkyvä on syntynyt näkymättömästä. Eli Raamattu tuo meidät siihen tilanteeseen, että ei ole samantekevää, miten Jumalan kansa ja Jumalan lapset ajattelee maailman luomisesta ja elämän synnystä. Ei ole samantekevää, että niin kuin jo, on tavallaan moniakin uskovia, jotka sanoo, että no, mulla on ihan sama, miten tämä on syntynyt. Onko se syntynyt alkuräjähdyksestä vai evoluution tuloksena, että mulla on ihan sama. Mutta uskon näkökulmista, se ei ole sama asia.
Jumalan näkökulmasta se ei ole sama asia. Uskon avulla me voimme ymmärtää, että maailmat on luotu Jumalan sanalla, näkyvä on syntynyt näkymättömästä. Siksi mä pidän kiinni Raamatun luomiskertomuksen ja pidän sitä totena. Ja ajattelen näin, että kun vaikka meillä on aika iäkästä porukkaa, niin että nyt sen verran se niin vanhaa porukkaa, että olisi ollut paikalla silloin, kun maailma luotiin. Niin joka tapauksessa me ollaan niin uskon varassa. Ja silloin mä ajattelen, että miksi me uskoisi niin kuin Raamattu meille opettaa. Miksi meidän täytyy rakentaa joku sellainen teoria, joka joka tapauksessa on uskonvarainen asia. Ja nyt psalmin kirjoittaja tässä niin kuin sen uskon silmin katsoo Jumalaa ja pitää totena, että tämä on niin kuin Jumalan aikaansaamaa järjestystä. Ei kaaosta, ei sattumaa, vaan Jumalan aikaansaamaa järjestystä tässä maailmassa ja maailmankaikkeudessa. Ja vaikka mä monesti olen saanut vähän tämmöisen niin kuin takapajuisen lähetyssaarnaajan maineen, niin mä pidän niin tiukasti kiinni siitä, että mulla ei ole ongelmaa siitä, että Jumala on tämän maailman luonut 7. päivässä. Jos Jumala on kerran niin sanonut, niin mä en siihen pystyisi kuitenkaan. Jumala siihen pystyy. Hänen kädessään on maa. Hänen on meri. Hän on sen luonut. Hänen on maa ja hänen kätensä sen teki. Koska näin on, niin psalmin kirjoittaja sitten jatkaa. Tulkaa, kumartakaa maahan, polvistukaamme Herran Jumalamme eteen. Jumala on sellainen kaikissa kulttuureissa ja kaikissa uskonnossa, että Jumalan edessä käydään niin kuin kumartamassa. Japanilaiset käy siellä kumartamassa, painaa päänsä alas ja taputtaa käsiä niiden epäjumalien edessä. On elämän ja kuoleman kysymys, millaisen Jumalan edessä sinä ja minä kumarramme maahan. Kumarrammeko me tämän Jumalan, josta Raamattu puhuu, joka on maailman luoja, ylläpitäjä, elämänantaja, syntien anteeksiantaja, iankaikkisen elämän antaja, vai kumarrammeko me jonkun muun edessä? Ja mä ajattelen, että se on sellainen tämän ajan kristittyjen ja Jumalan kansan suuri kiusaus, että meillä on niin kuin kiusaus kumartaa jonkun muun Jumalan edessä. Sellaisten sisäisten epäjumalien ja niin kuin edessä, joissa on niin kuin 90% Raamatun Jumalaa, mutta sitten on se 10% sitä omaa Jumalaa. Sitä Jumalaa, joka niin kuin halutaan ikään kuin selittää uudestaan. Ja tätähän tämä nykyajan uskonnollisuus on, että halutaan muodostaa tämmöinen oma Jumala, oma pikku Jeesus, josta sitten kuitenkaan loppupeleissä ei ole mitään hyötyä. Kenen edessä sinä olet valmis kumartamaan maahan, kunnioittamaan, polvistumaan? Onko se Raamatun Jumala? Onko se hän, joka meille Raamatussa puhuu? Hän on meidän Jumalamme ja me olemme hänen laitumensa lampaat, joita hänen kätensä kaitsi. Lammas on, niin kuin varmaan olette monissa saarnoissa kuullut, on täysin auton itse löytämään laidunta, on helposti eksyväinen ja tarvitsee sitä, että joku ohjaa. Ja sillä tavalla me olemme täysin riippuvaisia Jumalasta omassa elämässä, mutta ennen kaikkea täysin riippuvaisia Jumalasta siinä, että vain hän voi meissä synnyttää pelastavan uskon ja kerran vielä mennä perille.
Ja tässä Raamattu on äärimmäisen niin kuin, muut pelastustiet poissulkeva, niin kuin tämän päivän evankeliumitekstissä. Aika rajusti Jeesus sanoo, että ei voi olla niin kuin siinä keskellä, että jos on niin kuin, ei ole Jeesuksen puolella, niin se merkitsee niin kuin automaattisesti sitä, että on Jeesusta vastaan. Ei voi olla niin kuin sillä, että ota kantaa. Että jokainen ihminen, näin on ymmärtänyt, että jokainen ihminen jossakin elämänvaiheessa joutuu ottamaan kantaa siihen, että kuka Jeesus on. Että tykkääkö vai eikö tykkää. Ja silloin ajatellen niin on lohdullista, että meille on annettu Raamattu, jonka äärellä me voidaan näitä asioita punnita. Kuunnella, mitä asiaa Jumalalla on. Ja siksi tämä kehotus, mikä tässä seuraavaksi on, että kuulkaa tänä päivänä, mitä hän sanoo. Raamatussa on useita Jeesuksen vertauksia, joissa Jeesus sanoo, että jolla on korvat kuulla, kuulkoon. Ja mä ajattelen, että se on suurta Jumalan armoa, että hän on antanut meille mahdollisuuden kuulla hänen äänensä. Kuulla hyvän paimenen ääni. Ja erottaa se muiden paimenien äänestä. Ja tähän me tarvitaan Raamattua. Että kun joku meille Raamattua opettaa tai pitää hengellisen puheen tai muuta, että me oltaisiin selvillä siitä, mitä Raamattu opettaa. Että kun mä täällä olen psalmeista opettanut, on tärkeää, että te niin kuin Raamatun äärellä tutkitte, että opettaako tuo jätkä oikein. Ja Tapparan kannattajakin, niin ei varmaan opeta oikein. Eli seurakunnan tehtävä on arvioida opettajia. Kuuluuko opettajan ja julistajan äänessä hyvän paimenen ääni vai ei? Siksi Raamattu usein kehottaa, että kuulkaa tänä päivänä, mitä hän sanoo. Ihan sama, mitä mä sanon. Tai kunhan Jumalan henki saa teidän sydämessä puhua siitä, mitä hän sanoo. Siksi mun rukoukseni aina on, että se mitä minä sanon, niin saisi unohtua, mutta mitä Jumalan henki sanan kautta tuo elämän leipänä teille, niin se saisi jäädä ravinnoksi. Kuulkaa tänä päivänä, mitä hän sanoo. Älkää paaduttako sydämiä. Aika raju, kiitos psalmin aihe. Älkää paaduttako sydämiä. Mutta se on niin kuin aiheellinen rukous kaikkina aikakausina, että koska hyvin helposti ihmisen sydän paatuu. Eli korvat lakkaa kuulemasta, sydän lakkaa kuulemasta. Jumalan ikävä lakkaa. Ja semmoinen kuin Jeesuksen kasvojen etsiminen ja hänen seurassaan viihtyminen lakkaa. Tunnista sen itsessäni. Kyllä minussa asuu niin kuin semmoinen jumalavastaisuus, jumalapakoisuus. Ja siksi mä tarvitsen sitä, että Jumala saa vakuuttaa Raamatun lehdillä ja Raamatun kautta, että on tärkeää, että minä ja Jeesus kuljetaan samaan matkaan ja samaan suuntaan. Että mulla niin kuin suostun siihen, että ikään kuin antamaan Jumalalle sen tilan omassa elämässäni, että hän saa hoitaa Jumalan tehtävää. Ja ikään kuin syrjäyttää ne luonnolliset epäjumalat, joita niin helposti minun sydämeeni tulee. Siksi tämä kehotus, älkää paaduta kuin sydäntänne, on tosi tärkeä. Ja se liittyy siihen, mitä tuossa Paulin kanssa
keskusteltiin, että tämä liittyy parannuksen tekoon. Että ihminen, joka on herkällä omalla tunnolla, niin kuin Daavid siinä langenneen miehen rukouksessa, niin hänen sydämensä oli niin kuin sillä lailla vereslihalla, että hän on niin kuin herkällä omalla tunnolla Jumalan edessä ja antoi Jumalalle tilan, että Jumala saa häntä nuhdella, kehottaa parannukseen ja tätä samaa niin kuin ajattelee, että me tarvitaan, että sydän kääntyy Jumalan puoleen. Tällaisen Jumalan seurassa me saadaan seurakunnassa elää ja Jumalan lapsena elää, julistaa evankeliumia, kehua Jeesusta maailmalle, niin kuin psalminkirjoittaja, että suuri on meidän Jumala. Että kyllä on hienoa, että meillä on tällainen Jeesus, saadaan häntä kehua. Hän on kaikkien jumalien yläpuolella, suvereeni kaikessa tekemisessä. Ja tästähän lähetystyössä on kysymys. Me lähetetään viestiä, hyvää viestiä sanomaan Kristuksesta eri puolille maailmaa, niin se sanoma on se, että Raamattu Jumalan ylivertainen. Häntä ei voi verrata mihinkään muihin jumaliin. Hän on Herra ja Herra ja kuningasten kuningas. Ja siksi me ylistetään. Siksi seurakunnan tehtävä on ylistää Jeesusta. Ylistää Raamatun Jumalaa, kehua Jeesusta maailmaa. Koska jos ei me sitä tehdä, niin ei sitä tee kukaan muukaan. Eli me ei voi ottaa muslimit tai hindut tai buddhalaiset kehuu Jeesusta. Vaikka ne kehukin tiettyyn rajaan saakka, pitää häntä hyvänä opettajana, viisaana ihmisenä, mutta eivät sen enempää. Meidän tehtävä on kertoa se, että Jeesus on Jumalan poika, että Jumala on kaiken luoja ja ylläpitäjä. Että hänen tahdostaan kaikki näkyvä ja näkymätön maailma on olemassa. Että tämä Jumala antaa synnit anteeksi ja lupaa kerran viedä perille Jumalan taivaaseen. Tämmöisiä ajatuksia tänä ehtoon lähetyssaarnaajalta. Onko nyt mielessä jotakin kysymyksiä tai ajatuksia tämän illan psalmeista? Käydään rukouksia. Joo, ole hyvä. No mä en täällä kaikkein. Tää on ihan niinku tästä seitsemännen jälkeen puolesta välistä niinku on tämä niinku Jumalan puhe. Ja sitten tää alku, et se ookin niinku psalminkirjoittaja. Kukahan tää on tämä psalminkirjoittaja? Tää on yksi niitä psalmeja, joiden kirjoittaja ei tunneta. En osaa yhtään sanoa sitten, että kuka on mahdollisesti ollut se kirjoittaja. Sitten kyllä se vielä, että kyllä Jumala on pitkä tehnyt, kun hän 40 vuotta oli ihmisiä kiusuttavana. Joo, kyllä. Todella ihmeellistä. Ja kuitenkin vaikka Israelin kansa oli oikeastaan koko ajan kapinassa ja valmiina kääntämään selkänsä Jumalalle niin Raamatussa on kuitenkin sitten varsin lohduttavia näköala, että se 40 vuoden aikana edes vaatteet kulmu ja kuinka Jumala piti siitä huolimatta, vaikka kapina mielellä koko ajan oli, niin Jumala ikään kuin kokosi sitä kapinoivaa laumaa koko aika ja osoitti rakkauttaan ja hyvyyttään. Ja tämmöistähän tämä meidän vaellus on. Että jos sen varassa joutuisi tässä niin kuin viimeisellä tuomilla kerran olen, että hyvinhän tässä meni tämä minun elämäni, niin kyllä aika heikoilla oltaisiin, että sitä psalminkirjoittajakin moneen kertaan ylistää, että kuinka armollinen
ja hyvä Jumala on, kun hän antaa synnit anteeksi. Ja että on olemassa uhri, joka riittää minunkin syntieni sovitukseksi. Hiljennytäänkö me tässä vielä rukoukseen ja kiitokseen. Kiitos sinä, että sinä, joka olet kaiken luoja ja ylläpitäjä, sinä olet myöskin hyvä paimen, joka mielelläsi annat hyvän paimenen äänen kuulua. Olet luvannut johdattaa ja johdattaa omaa kansaasi virvottavien vesien ja vihreiden laitumien äärelle. Kiitetään myöskin siitä, että sinä kutsut omaa kansaasi yhä uudestaan ja uudestaan parannukseen, etsimään sinun kasvojasi ja myöskin lähtemään liikkeelle, viemään hyvää sanomaa syntien anteeksiantamuksesta ja siitä rauhasta, jonka vain sinä voit antaa, siitä ilosta, jonka vain sinä voit antaa, siitä rakkaudesta, jota niin kovasti kaipaamme, jota ei meidän sisimmästämme löydy, vaan sinä sen myöskin lupaat meissä synnyttää Pyhän Hengen työn kautta. Kiitos, että saamme tänään polvistua sinun eteesi ja tunnustaa sinun herrautesi ja kuninkuutesi ja iloita sinusta, joka ilmoitat itsesi meille, millainen sinä olet, puhut sanassasi ja kehotat meitä myöskin seurakunnan keskellä korottamaan sinun nimeäsi, kehumaan Jeesusta maailmalle. Kiitos tästä ystäväjoukosta, joka näin sunnuntaiehtoonakin haluaa sinun sanasi Raamatun äärelle kokoontua, kuuntelemaan mitä asiaa sinulla on. Anna se armosi, että sinä itse elämän leipänä saisit jokaista ravita ja rohkaista vaeltamaan sitä tietä, jonka sinä itse kunkin eteen avaat. Kiitos Herra, että tänäänkin saamme Jeesuksen uhrin tähden uskoa syntimme anteeksi. Iloita pelastuksesta, iloita siitä, että sinä yhä uudelleen ja uudelleen vakuutat, että sinä kuulet rukouksia, annat syntejä anteeksi. Kuule vielä, kun yhdessä tässä haluamme pyytää sinun siunaustasi läheisillemme ja omaan elämäämme ja tämän seurakunnan elämään, koko Suomen kansalle. Kuule, kun yhdessä pyydämme, Herra, siunaa meitä ja varjele meitä. Herra, kirkasta kasvosi meille ja ole meille armollinen. Herra, käännä kasvosi meidän puoleemme ja anna meille sinun rauhasi. Isän ja Pojan ja Pyhän Hengen nimeen. Aamen.